Noniin, oikein paljon tervetuloa seuraamaan, kun tänään pelataan Järvisuudun golfseuran takaa 9. Tosiaan toi etuisi käytiin tuosta pelaamasta alta pois ja yllättävän hyvä omaan tasoitukseen -1, eli 49 lyöntiä ja nyt sitten takaa 9 kimppuu. Mutta takaa 9 alkaa aina, tai ei aina, mutta tällä kertaa pitkällä oluella, joten kohta päästään seuraamaan, että miten meille käy. Eka väylä onkin tuossa ihan takana ja Par 3 ja Saariväylä. Tervetuloa videolle. Noniin, kymppiväylä, Par 3, noin 110 metriä lyö saareen. Eli katsotaan kastuuko pallo. Sama pallo, millä pelattiin kuin etuisi. Vetee. Ai. Se on kamerakuume. Heti kun valot kuvaa, niin pallo on veessä. No, lähdetään jatkaa. Noniin. Joo, tosiaan veteen meni toi avaus, niin joudutaan droppailemaan. Mutta sehän ei oo ongelma meille. Laitetaan semmonen 20-metrinen tarvis olla toi lyönti. Otetaan tosta tommonen huonompi Wilsoni. Se on aika hyvä. Kuumotti kyllä aika paljon. Ei voi kustaa kahta putkeen kameraissa heti kättelyssä. Kaikki katsoo, että lähtee pois videosta. Kun näkee mikä on taso. Jes, pokiputti. Tämmönen ehkä 5-metrinen vähän breikkaa vasemmalle. Koitetaan saada tohon lähelle. Tää on aikamoissa montussa tää mun pallo, mutta koitetaan lypsää vaikka tupla tähän, niin saadaan ihan siedettävä vielä tulos. No joo, se oli just tuplakorttia ekalta, niin nyt on saatu suurimmat paineet alta pois. Let's go. Noniin. Jes, päästiin tähän 11 väylälle. Tossa oli vähän klubitalonväki kahtomassa äsken kun avasin, niin oli pienet paineet, jännitys. Mutta nyt on niinku väylä numero 11. Doglegin oikealle Par 4. Lähdetään lyömään rauta 8 tosta. Tuossa on tommonen valopylväs. Niin sen yli, ja jos saadaan pieni feidi, niin olisi hyvä. Mut joo, lähdetään koittaa. Tonne on noin 160 tonne, että sitä pidemmälle ei saisi oikein lyyä. Se on aika hyvä. Jes, se on siellä väylällä. Thank you. Mutta hyvä, että säily. Joo, jos tulee 1000 tilaajaa täyteen, niin pyydetään Edspix pelaamaan reikäpeli meikäläistä vastaan. Joo, eli tässä näkyy, niin tosiaan aukeaa tonne oikealle toi väylä. Ollaan keskellä latua, mikä on erittäin hyvä. Paljon tästä olisi matka? Ehkä joku 100, mä sanon 140 metriä. Itse asiassa 115 keskelle. Vähän kuumottaa, kun tuolla takana on noita autoja, ettei mene pitkäksi, niin paras hälytin laulaa. Otetaan tämmönen käppivetke ja koitetaan saada rentoja, niin kuin nimenomaan koitetaan saada nyt vaan kohdalleen tää lyönti, että tossa on pari vähän pahaa bunkkeria lähellä, mutta ei ne meitä pelota.
tohon greenin alkuun alas. Kyllä mä otan ton. Ja varmaan ikinä ei ole YouTube-videolla tätä sanottu, mutta ne jäljet myös väylällä korjataan. Sekä greenillä. Joo, eli pari metriä greenille jäätiin lyhyeksi. Takalippu. Koetaan saada tohon niinku 2 metrin sektoriin chippi. Vähän saa hakea vasemman kautta. No se on se 2 metriä, mutta perhana vähän lyhkänen. No, lähdetään katsomaan menisikö paari sisään. Jäi kyllä enemmän kuin 2 metriä, 3,5 metriä, 4 metriä matka. Greeni on vähän vielä kevätkunnossa, niin aika lailla lähdetään nyt ihan vaan lippua kohden ja koetaan saada ehkä lypsettyä vaan bogi, kun on hieman vaikea tää alusta. Lähdetään koittaa. No joo, siihen se jäi vähän lyhyeksi, mutta bogi on ihan hyvä tälle väylälle. Ja nyt päästään tonne metään puolelle ja kohti seuraavaa saariväylää. Noniin, ollaan tässä väylä 12. Jälleen kerran saariväylä, eli kun tuolta katsoo, niin takana ja eessä ja molemmilla puolilla on vettä. Ja tää on mun ensimmäinen kiekka täällä tänä vuonna, niin vähän hakemista ehkä näissä saariväylissä. Mutta vanha kotikenttä, niin eiköhän me saada pallo greenille. Lähdetään katsoa. Mailavalinta on pitching wedge. Ja koitetaan semmonen puolirento. Pitäis kyllä mitta riittää, niin päästäis puttailemaan vaikka pöröä. Tosi hyvän näköinen. Me ollaan 4 metrin pöydiputilla. Yes! Joo. Katsotaan Se on joku 4 metrinen. Joo, tähän tuli. Mä ehkä vähän valehtelin. On tää ehkä 6 tai 7 metrinen putti. Hyvä Jami. Mutta katsotaan. Vähän breikkaa vasuria. Pariin on kyllä tyytyväinen. Mutta totta kai birdie olisi aina kiva. Eilen tuli 1 pörö. Iltaysi. About 6 metriä. Breikkaa oikealta vasemmalle. Koitetaan oishan toi birdie ihan kiva, mutta hän ottaa birdin ensimmäiselle YouTube-videolle. Let's go! Nice putt. Thanks! Noniin, birdie-verot maksamatta ja eiköhän laiteta tilisiirtoa menemään. Nyt on varmaan kentän vaikein väylä, tommonen doglegi vasemmalle. Tonne ylös on semmonen 120-140 metriä, että pitää aika hyvin mitottaa toi lyönti. Ettei mene lyhyeksi tai pitkäksi, niin lyön semmonen rento pitseri. Koitetaan päästä tonne niinku just oikeaan paikkaan. Okei. Se on varmaan aika hyvä. Se on täydellinen. Se pomppasi vielä, otti pomput vasemmalle. Nyt kulkee. Hyvä. Varmasti mietitte, että kuka minä olen.
Meikäläinen on Mikko, 25-vuotias, nykyään tamperelainen nuori mies, joka pankkihommia tekee arkisin ja golfia pelaa aika paljon. Ja mä oon nyt pelannut, on periaatteessa mun 4. kesä, mutta ollut vähän loukkia ja selässä pullistumaa, niin voisin sanoa ehkä, että toinen täyskesä alkaa nytte. Viime kesänä tuli 96 lähtöä, niin tuli silleen pelattua aika paljon, mutta kyllä tänä kesänä 100 on ehdoton tavoite. Tasoitus on nyt 17,7. Eli semmoista pokin pelailua on tää meikäläisen touhu. Joskus paremmin, joskus huonommin, mutta joo, siinä tiivistettynä. Lähdetään katsoa, että kuinka hyvällä paikalla se pallo löytyy tällä kertaa. Joo, täällä ollaan noin 140 metriä tohon greeni alkuun. Vaikka tossa on kyllä keltainen merkki, mutta mä luotan gamebookiin ja mua ei haittaa, vaikka mä jätän tän vähän lyhyeksi, niin otetaan rauta 9. Ja koitetaan saada vaan tohon niinku greeni alkuun, koska tää on tosi vaikea väylä, niin mä oon erittäin tyytyväinen bogiin tässä. Tää vähän kallistaa jo vasemmalle valmiiksi, niin pitää katsoa, ettei paina tonne auttiin. Mut juu. Greenin vasemmassa reunassa tuli alas ja vähän rullas tonne raffin puolelle, mutta kyllä mä otan ton kerta kerrasta ja 2 kertaa sunnuntaisin. Joo, mutta vittu kun toi kääntää niin paljon aina kun toi on tommonen toi maa. Tossa muuten niin näkyy tuolla greenin takana tommoset kerrostalot, niin siellä on meikäläisen juhannusmajoitus. Toivottavasti video tulee juhannuksen jälkeen vasta pihalle, ettei tuu ketään tunkeilijoita. Hei, kuvaako? Tässä on muuten, tää on ajalla nää mun housut, niin ei oo julppi tarkoituksella auki. Siinä on joku tommonen tehdasvirhe ollut. Mutta ne ei minua hidasta. Eli koitetaan saada alas tossa niinku ehkä metri greeni alusta. Ja sit niinku sanotaanko, että noin metri lipun vasemmalta puolelta, että se kyllä breikkaa sitten. Mut joo, ei mitään, koitetaan pistää silleen lähelle. Parsa olisi tässä erittäin hyvä. Se oli aika lailla just mitä mä tossa höpisin, että lipusta metri vasuriin, mutta se nyt ei breikannut ihan tarpeeksi. Pituus oli ihan hyvä, mutta meillä on tommonen metrin paariputti, niin kyllä mä otan to. Let's go. Eli no toi on just tommonen metriputti. Ja kuten naamasta näkyy, niin täällä on ihan helekkarin kuuma. On varmaan ihan punainen. Mutta ei se mitään. Vähän on vielä niin kevätkunnossa greenit, mutta koitetaan saada parsa sisään nimittäin. Se olisi todella hyvä tähän väylään, kun tässä bogiinkin ollaan ainakin tyytyväisiä. Aika suora putti, mä sanoisin. Oh my god. Nyt meni jännäksi tää touhu. Kuten sanoin, bogiin ollaan tyytyväisiä. Vittu, kovaa keskelle. Bogi, olen tyytyväinen, mutta vähän kyllä tunaroin ton parsaputin. Let's go. Se oli jarppimeininkiä. Källi Dudsoni. Jes, äskeiselle väylälle bogi, mikä on ihan ok, mutta nyt tulee siis ihan mielenkiintoinen väylä. Tämähän on niinku todella helppo par 4, 300 metrinen. Eli tilaa on oikealla ja vasemmalla. Niin nyt pääsee vähän niinku pommittaa driverilla, mutta niinku jos näette tuolla on noin koivut keskellä, niin jos pääsee niitten oikealle puolelle, niin sit ollaan aika herkullisilla paikoilla. Mutta ei mitään. Otetaan driveri kauniiseen käteen ja aletaan murjomaan. Näkyykö? Kivitippu Pro Am, voitettu viime kesän
päätöskisasta niin tuli hopeaa, niin tuli tiitikkuja ja vähän palloja ja muuta. Eli merittäjä löytyy. Mut joo, par 4 driveri käteen. Ei muuta kuin nyt lähdetään niinku... Nyt annetaan jopa pikkusen enemmän voimaa mitä yleensä. Let's go. Voi jumaan kekka, kun on pitkä lyönti. Mutta siinä on mahdollisuutta, että se jää justiin sen puun taakse. Mutta oli hyvä drive. Se oli pommi. Joo, eli tässä kun kävellään avaukselle, niin käydään vähän läpi, että millainen mitä mailoja multa löytyy. Terveiset sudenpennulle ja kovarasvalle. Team Mizuno, kuten se olla pitää. Ja no, driveri on Mizuno ST180. Puu 3 taitaa olla samaa sarjaa ja mallia, mutta en kyllä sillä lyö oikeastaan yhtään. Hybridi on toi TaylorMade M4. Aika lailla tulee lyötyä jonkun verran sillä. Putteri on toi TaylorMade Spideri. Luottovehje. Raudat on Mizunon JPX. Oisko noin 850 Pro. Ostin shoutoutit Tonille. Tietää kyllä kuka kun videon katsoo. Häneltä ostin mailat ja sit löytyy pari tommoista TaylorMade vetkeä. Terveisiä Kondalle. Häneltä ostettu ne. Ja väkinä toimii. Totta kai Mizuno. Mizunon tämmönen kärryväki. Ja terveisiä Jerelle. Häneltä ostin tämän ja hän voitti sen silloin kisoista. Joten aika Mizuno-painotteinen väki on, mutta on tyytyväinen. Tosiaan jäykkyydet on stiffiä kaikissa. Ja gripit on mid-size, eli vähän paksummat. Kun on tämmönen isokourainen ukko. Mut joo, siinä niinku lyhykäisyydessään. Niin lähdetään syytsiin. Joo, 40 metriä greeni alkuun, eli oli se yli 260 metrinen drive. Eli ihan pitkä, mutta tossa on toi saakelin koivu eessä, niin nyt pitää jotenkin saada niinku... Otan ehkä tän luottokäpillä. Nyt pitää vaan saada rulliteltua ja nyt ei saa lähteä ahneeksi, koska muuten se on tossa koivussa ja sitten on kamerat rikki ja kaverisuhteet rikki. Niin semimatala ja lähdetään pelaamaan baaria. Ei vittu, se osuu just siihen koivuun. No. Oli joo, vähän ahnehdin. Niinhän siinä kävi, että siihen koivuun kolahti, vaikka mä oikein puhuin tossa, että joo, ei lähdetä mitään temppuilemaan, mutta nyt on parikymmentä metriä lippuun, niin 5-6 nostetaan semmonen korkea hyvä lyönti ja koitetaan saada vielä parsaputti tai parsaan mahdollisuus. Lyhyt vähän, mutta pääsee paariputille. Perse! Yli 10 metrin putti oikealta vasemmalle. Pokiin on tyytyväinen tuolla yhdellä koivun kolautuksella. Niin koitetaan päästä tonne rinkiin. Tässä on ihan hyvässä kunnossa tää greeni. Niin koitetaan. Pieni ylämäki. Lähdetään kattoo. No se on alle puolessa metrissä. Otetaan toi. Jeps. Pokiputti. Otetaan poki. Se on ihan tasasta touhua, niin kyllä me noi otetaan. Pitää vaan olla tarkka noitten chippien kanssa. Tuli ihan typeröityy toi. Ei mitään, Jami painaa pallon sisään ja lähdetään seuraavalle väylälle. Par 3, siis tää on joku 100-metrinen, tosi lyhyt. Etulippu. Yritetään lyödä semmonen about 90-metrinen. Tässä on vielä alamäki. Niin mailavalikoima on 5-6.
Ja vasemmalla autti. Oikealla tilaa, mutta kyllä mä nyt lähden ihan hyökkäämään. Katsotaan miten miehen käy. Voi paska vähän. No se on greenillä, etugriini vähän oikealla. Mutta ollaan pöydiputilla. Niin katsotaan jos uppoaisi toinen semmonen pitkähkö pöydiputti. Mitä vittu? Joo. Niin siitä näkyy, että vähän jäätiin lyhyeksi ja oikealle, mutta kahdella putilla parsakorttiin, niin kyllähän me nää nyt otetaan. Mä veikkaisin, että kääntää vähän ehkä niinku... No en tiedä. Menisi jopa aika suoran putiin. Ehkä lopussa breikkaa pikkusen vasemmalle. Mä voin sen tästä ehkä jopa jysäyttää. Mut joo, laitetaan taas lähelle. Hieman pitkä, mutta metrin paariputti, niin näihin saa olla tyytyväinen. Se olisi metrin suora putti. Niin kuin mä sanoin tuossa, oliko se 13 väylällä, että mä oon vähän huono näissä niin kuin semilyhyissä puteissa. Niitä pitäisi kyllä treenata, mutta katsotaan jos saatais nyt tästä paarikorttia. Ois siistiä. Siistiä. Tosi siistiä. Mä vedin sen kainaloon. Voi perse. Toki välillä hävitään. Jes. Par vitonen, aika pitkä sellainen. Tässä on kyllä mahdollisuuksia Eagleen, mutta tää on aika vaikea, aika kapea ränni tossa. Eli periaatteessa tuolla on noi puut oikealla, niin niitä yli voi oikasta, mutta se on aina vähän sitten riski. Mutta koitetaan lyödä ehkä vähän niinku ihan väylän mukaan. Pieni feidi ei haittaisi yhtään. Fade. Se on siellä väylällä. Hyvä lyönti. Otetaan. Let's go. Joo, itse asiassa semmoista ajattelin kertoa, että ollaan siis täällä Lappajärvellä Järviseudun golfissa ja tää siis sijaitsee täällä Etelä-Pohjanmaalla. Tulkaa vain mukaan. Ja tässähän läheltä löytyy toi Kivitipu-hotelli. Sitten on tää golfkenttä. Sitten ihan melkein 15 kilsan päässä on sitten Vimpeli, jossa on sitten Vimpelin saarikenttä. Eli jos kiinnostaa vaikka sellainen viikonloppu, että tulee vähän pelaa golfia, käy vähän kattoo huippupesistä, niin tää on aika hyvä siihen. Ja niin kuin näittekin tuossa alussa kuvattiin, niin toi lossi kuljettaa klubilta sinne etuisin puolelle, niin saa semmoisen ihan siisti elämyksen samalla. Ja ei ole tosiaan sitten mikään maksettu mainos, mutta tää on meikäläisen kotiseura, täällä on green card-kurssit käyty ja pelailtu aika paljon, niin pakko arvostaa ja suositella. Joten ei muuta kuin JGS:ään kaikki pienelle kesälomareissulle. Ja nytkin on vaikka saarikenttäfestivaalit tulossa ja Itä-Länsi Vimpelissä, niin on ainakin aktiviteettia. Mut joo, Jampo painaa tosta pallo väylälle ja käydään katsoa sitten, että missä meikäläisoma on. Joo, eli tästä greenille olisi ollut semmonen vajaa parisatkuu, mutta nyt ei lähetä Eagle Huntille. Lyö ihan välilyönti vaan tosta. Vähän veden yli, niin päästään sitten lähestymään läheltä. Hyvin drawaa. Elää vittuu. Hei, nyt päästään näkemään bunkkerilyönti. Voi vittu, oli ihan svetaarissa. Ois pitänyt lyödä se pitseri. Joo. Eli punisterissa luultavamminkin ollaan. Mä ajattelin eka, että mä lyön pitserin, mutta sitten mä ajattelin, että ei se nyt rautaysi lennä noin pitkälle, mutta se oli semmonen pieni draw ja osui ihan keskelle lapaa, niin 150 metriä ja otti vielä tosi kurjan pompun, niin se on bunkkerissa ja toi on vielä aikamoinen vallihauta, että veikkaan, että aika vaikea lyödä pitkää lyöntiä bunusta, mutta kohtahan me sekin nähdään, että miten miehen käy.
Ja muistakaa hei, jos olette pelaamassa golfia tämmöisellä kelillä, niin juokaa vettä. Tai vaikka bissejä, mutta pitää muistaa nesteyttää. Muuten ei tule pelistä yhtään mitään. Jees. Näin vaan kävi, että bunkerin pääty toi lyönti. Nyt pitäisi saada semmonen 50-metrinen bunkkerilyönti ja mä en oo täällä vielä lyönyt bunkkerista. Mä en yhtään tiedä millaista nää on. Veikkaan, että vähän kovemmat mitä tuolla Tampereella. Mutta kunhan ei mene pitkäksi. Se olisi niinku tärkein. Koetaan saada semmonen aika rento. Voi olla, että jää lyhyeksi, mutta ei haittaa. Joo, aika lailla niin, miten puhui, että vähän jäi lyhyeksi, mutta toi on hyvä, koska jos se vähän lähtee kylkeen, niin se on tuolla vedessä ja sitten otetaan rankkua, niin mennään tällä. Nääkin sitten siivotaan nämä jäljet. Hyvin kun pölisee. Mä en tiedä, että onko tää järkevää. Mä löin ehkä 5-6. Mä haluan vähän saada ilmaa tähän. Ilmaa alle, kun toi vierii alaspäin, niin pitäisi saada pysähtymään. Mut joo, 4. lähtee. Eli 2 kun menisi, niin olisi parsa, mutta pokia lähdetään nyt kyllä hakemaan. Rento vaan. Rento hutasu. Onko vähän niinku Patrick Kanein kädet tällä herralla yhtäkkiä? Taitaa olla. Vittu. On se hienoa. 1,5 metriä paariputti. Aika suora, mä sanoisin. Ja voi olla hiukan breikkaa oikealle, mutta mä otan sen riskin. Mä menen suoraan kohti. Paari olisi tähän niinku erittäin hyvä. Okei. Parsee, up and down. Hienoa. 2 väylää jäljellä ja meillä on ihan hyvä vauhti tällä hetkellä. Lähdetään sitten par 3 ja tää on semi vaikea sellainen. Mutta hei, mua ei pysäytä mikään. Joo, tokavika väylä, par 3. Taisi olla 135 keskelle. Sitten tossa on vähän pahimmoiset bunkkerit vasemmalla eessä ja oikealla. Siis vasemmalla ja oikealla etupuolella. Ja jäniskin juoksee siellä. Koitetaan lyödä ihan tohon niinku aukkoon tai pienellä drawlla jopa ton bunkkerin yli. Katsotaan miten käy. Mailana pitseri. Ei se kyllä drawaa yhtään. Nyt voi sanoa, että jäi pikkusen tekemistä, mutta lähdetään tekemään. Joo, kuten varmaan huomasitte, niin ensinnäkin jäi lyhyeksi lyönti. En tiedä pyyhkäsinkö jopa vähän jotenkin pallo ali vai mitä kävi. Ja sitten oli vähän ehkä lapa auki. Ei lähtenyt drawaamaan, niin ollaan nyt niinku aika paljon tuolla oikealla. Ja tää on siinä mielessä mielenkiintoinen seuraava lyönti, kun mun pitää lyödä tosta vähän niinku bunkkeri yli silleen, että se tulee just bunkkerin jälkeen alas, koska greeni viettää alaspäin, niin pitää saada pallo pysähtymään. Ja mulla on lavat niin paskaset, niin ei tuu backspinnia. Muutenhan niitä tulisi varmasti, mutta katsotaan miten taikurin käy. Tuo oli perinteinen, kun huutaa kaverille. Ei tuu forea, vaan tulee, että varoa. Se on aina sama. Taas toi sama jänis jahtaa lintua. Tää on ihan sekaisin tää paikka. Mut joo, niin kuin sanoin tossa, niin jäätiin tähän ikävästi niinku bunkkerin taakse. 5-6 mailavalinta. Nyt pitäis saada tosta yli. Katsotaan. Vähänkin nyt on niinku epävarma olo.
Ei vittu, nyt pitää purra. Joo. Oli vähän huono. No, lähdetään taistelemaan. Joo, eli no, ei tää nyt niin pahasti mennyt edes pitkäksi. Mä katoin, että jopa meni vähän enemmän. Tai niinku, se oli vähän semmonen kylkkärin tuntune. Tai ei, no semmonen puolikas, vähän vaikea selittää. Mut joo, tässä ollaan nyt niinku 10 metriä lipusta. Eli tässä olisi elintärkeää nyt saada niin lähelle, että voidaan tehdä vielä poki tähän. Vähän oikein kautta, niin se ui tonne mukiin. Ei vittu kun on pitkä. Joo, meni tosiaan pitkäksi toi mun chippi. Mutta ei se auta. Mulla on ihan ok, mulla on aika hyvä fiilis tästä tulevasta putista. Katsotaan, että onko se ihan väärä, mutta oikein kautta taas mennään. Ai vitsi. Oli lähellä, mutta no, tupla tähän. Niitä tulee aina välillä. Oli vähän omaa hökälöintiä. Mut sit olisi viimeinen väylä. Kyllä. Noniin, lyöntimäärä on nyt 85. Ja nyt on vikaväylä par 4. Elikkä niin kun, jos siellä on jotakin pitkän matikan käyneitä, niin paarilla olisi alle 90. Mä oon lyönyt tän kentän, niin 86 on mun ennätys, eli sitä nyt ei tuu. Mutta ois se kiva rikkoa 90. Olis kesän eka. Ja tää on aika lyhyt par 4, mutta vähän vaikee. Autti oikeella. Pitäis saada lyötyä tonne vasemman reunan kautta pieni feidi, niin sit oltais aika hyvissä. Mä otan hybridin ja katsotaan miten käy. Tää on vähän semmonen haave, että kaatuu väylä. Vasemmalla on onneksi este. Mutta vittu, nyt ei mietitä mitään esteitä. Mitä vittua? Löytykö? Löytyy. Yes. Oli ihan helvetin huono duffi. Voi paska. Tuliko? Siihen nähdään kyllä ihan niinku tosi kiva pomppu. Tuliko oikeesti hyvin? Sinne siis puitte oikealle puolelle. Ai, pääsee lyömään greenille. Mut joo, ilmeisesti sylkäs tohon väylälle, niin päästään lyömään lähäri greenille. Ja unelma elää. Ei mitään. Nähdään seuraavassa paikassa. Näkyyköhän siinä videolla, että se sylkee sen siihen? No, mutta onneksi sä puhuit ja kerroit sen. Tuossa se on. Voi ryövitun käle. Hei muuten, tämähän on aika... Tässä pitää lyödä draw. Mut joo, ilmeisesti sylki tohon niinku... Sylki pihalle. Niin koitetaan nyt saa... Tuossa on toi koivu vähän eessä, niin koitetaan saada draw lyötyä. Mut toikin on vittumainen tossa oikealla autti, että... On vaikea lyönti, mutta yritetään parhaamme. Lasit lentää. No, nyt ollaan väylällä. Oli kyllä todella haparoiva lyönti. Avuton, mutta ei auta. Noniin, eli toivottavasti me nähdään nyt videon viimeinen rautalyönti. Mitta on 100 metriä, otetaan 5-2 ja yritetään saada hyvää osuma palloa. Semmonen niinku hyvin viedä läpiviety lyönti. Vähän kääntää tää maa niinku vasemmalle, eli ehkä oikein kauttakin voi mennä, mutta nyt on tärkeä lyönti. Katsotaan miten käy. Tsempatkaa kotisohvilla. Se on lyhyt. Se on valitettavasti lyhyt, joten vielä jää vähän tekemistä, mutta ei voi mitään. Joo, vikalla. Tai en sano mitään, että toivotaan, että on vikaa rautalyönti. Toisiksi viimeinen. Mut joo, pitäis vaan laittaa tonne, sanotaanko näin, että lipun välittömään läheisyyteen. Ei oo totta. Nyt sulaa. Nyt sulaa ihan helvetisti. No joo.
äsken kävi mitä kävi. Se on vähän tässä lajissa väistämätöntä. Voi voi. No, koitetaan saada lähelle. Ihan hyvä. Tuleeko päivän ensimmäinen triplapoki viimeisellä väylällä? Tuplaputti. Ei hyvä. No, katsotaan tuleeko päivä eikä tripla tästä vai selvitäänkö ilman. Siihen on hyvä lopettaa. Tuplaa. No niin. Kierros takana. Lyöntimäärä oli tänään 91 ja pistetään tuohon noin screenshottina toi tuloskortti. Mutta joo, kiitos katsojille. Oli kyllä aika mahtava keli pelata ja peli kulki ihan hyvin, niin ei mitään. Pistäkää kommentteja, että mitä tykkäsitte ja nyt voi sanoa perinteisesti, että pistäkää kanavatilaukseen. Palataan seuraavassa jaksossa.